No oltais voitu jäädä Siinaille löhöilemään, mutta ei haluttu tehdä asioista niin helppoja. Joten me olemme saapuneet Kairoon. Me ollaan ihan Tahiri-aukion kupeessa. Ulkona oli todella jännittävä tunnelma. Meitä sanottiin, että ei saa kuvata. Brittitoimittaja on raiskattu 2 päivää sitten. Viimeisiä päiviä viedään, saa nähdä, että miten aivot pysyy kasassa. On kaaoksen keskellä ja 18 miljoonaa ihmistä ympärillä. Herra Jumala. Hai. Wow. Ja tässä on Joe, meidän Kairon vallankumouksellinen. You have a very nice place. Thank you. Cool kitchen. There's you on the Tahrir Square. If you Really? film that, yeah? When we came, the atmosphere was a little bit tense. Yeah, it's a little tense these days. But you can get a good view of the square. Do you consider yourself as a revolutionary? Yes, I do. In fact, I'm part of a revolutionary group called the New Republic Group. Taksissa sitä ei edes tajunnut, että hei siistii Kairo. Sitten tuossa ottaa taksista noita kamoja pois. Sitten tajuu, että taksikuski on koko ajan vähän varpaillaan. Sitten tulee toi meidän tyyppi, joka on silleen, että lähdetään vetämään tästä, että ei pitäisi olla tässä. Eihän mä tajunnut yhtään, että me ollaan ihan polttopisteessä täällä. En mä oo kuullut tommoista niinku kansanmölinää mistään. Ja sit toi, niinku, että meille sanotaan, että me ei voida kävellä missään. Että meidän ei kannata liikkua missään, tai me ei varsinkaan kannata kuvata missään. Mutta että niinku se pelkästään, että me käveltäisiin tuolla kahdestaan, niin se on nyt ihan pois suljettu vaihtoehto. Miksi tämmöiseen tilanteeseen on nyt laitettu ihminen, jolla ei ole mitään edellytyksiä selviytyä tällaisesta paniikista nyt? Three and 4 different women at least that were attacked recently. Recently? In here. That's what I'm saying, you know, that's one side of the problem. The other side of the problem is foreigners being seen as spies and all this. Yeah. So it's really hard. Yeah, I mean, in what sense? Being a woman here, or really hard what? Of being a human being. Well, being a foreigner, yeah, and of course being a woman foreigner makes it much worse. So we have a double. Yeah, sort of, yeah. Ja nyt iltasaduksi sitten naisten raiskaustarinoita viime aikoina. 100 miehet vetivät raajoja levälleen ja heitteli mua ympärinsä. Ne raapi mun rintoja ja tunki väkisin sormia sisään. Eihän kun olisi ollut vaan lihanpala, mua vaan heiteltiin ympärinsä. Mä ei lähde huomenna mihinkään liikkeelle. Ei me kyllä lähetä. Ei me vaan lähetä.